Tuli vähän toispuolinen ote, mutta nyt saadaan suoraan. Tukki on oikein. Se oli toinen. Siellä voi yrittää, aikaa kyllä on. 25 sekkaa vasta mennyt. Ja kolmas. Hyvä, hyvä. Heija kun pomppii tuki. Kolmesti on ylhäällä. Neljäs. Ei mennyt vielä. 3 on takana. Aikaa vasta 45 sekuntia. Puoli minuuttia reilu. 20 sekuntia vielä aikaa.